plus maito. Mitä toi on? Se on uutta parempaa maitoa. Meillä juodaan tästä lähtien vaan sitä. Miksi? Mä arvasin, että sä kysyisit tota. Tää uusi Valio Plus maito on ihan huippuhyvä rasvaton maito. Se sisältää runsaasti niitä ravintoaineita, joita luut ja lihakset tarvitsee kasvaakseen ja pysyäkseen vahvoina. Siksi mäkin juon tätä joka päivä. Hyvä. Valio Plus maito sisältää runsaasti enemmän proteiinia, kalsiumia ja D-vitamiinia. Entistä parempi maito luustolle ja lihaksille. Vaihda säkin parempaan maitoon.